Pentoliinon 81 Helsingissä arvioitu saapumisaika on kello 11.30 raiteelle 3. Pentoliino Kuopio S. Kohdellisuus. Prennaan asottiin sokkan elva trettiu tilkkoon treen. Pentoliino 81 from Helsinki. Estimated arrival time is at 11.30 on track 3. Intercity-juna 68. Helsinkiin arvioitu lähtöaika on kello 11.25 raiteelta 1. Intercity-tour, ketju 8, Helsingfors, Brennard, Aarhus IE, klokkan 11, Jupiter, Kronkoor, S. Intercity train 68 to Helsinki, estimated departure time is at 11.25 on track 1. Thank you.